Joo. Mä en ole kilpailuttanut ikään mitään. Niin. No he sanoi, että he alkaa nyt tutkia tätä asiaa. Mä sanoin, että tutkikaa rauhassa, mä olen jäämässä eläkkeellä. Niin. Mut kuule, Ilona, me ollaan jatkamassa tätä kuvaamishommaa, niin soitellaan myöhemmin. Juu, yksi vielä. Viimein tää paska loppuu. No niin, hei nyt. Hei sun heiluvilles. On parisuhdeneuvoja show loppuhuipennuksen aika. Tutkimusten mukaan Pori on Suomen onnellisin kaupunki. Täällä ei kukaan tiedä, keneltä tätä asiaa on kysytty ja mitä siihen on vastattu. Mikä siis on avain onnea parisuhteessa? Se on tässä. Pori-päätelmä, latinaksi circulus vitutus. Porilaisen mieli kulkee tunnista ja päivästä toiseen tätä samaa kehää. Havainto, määki eläviä, joten koht menee joku asia sit niin päin helvettiin. Ja toisaalta koht menee joku asia sit niin päin helvettiin, koska määki eläviä. Tän sisäistäminen tuo elämää valtavasti turvaa ja luottamusta. Sanotaan vaikka, että oot menossa Pori-torilostaa mansikoit ja jos sä olet jo etukäteen tehnyt rauhassa asiakkaan, että ne mansikat on joko vetisiä tai kovia, niin sä et tule pettymään. Porisuhteen onni perustuu siihen, että tyytyy siihen, mitä on. Ja täällä on kaikki, mitä ihminen tarvitsee. Nimittäin, joka kuusee kurkottaa, niin en pidi juuri minä. Mut kuulkaa, mä ala kuulla mun korvissani merelaulu. Palataas hetkeksi sinne, mistä kaikki alkoi. Jaaha, kaljat on kylmin ja muija kuuman. Nukkone, kom nuu. Tuo on se raaseporilainen Gunnarko huutaa. Me eletään nykyään molemmat avoimessa porisuhteessa. Nyt alkaa poriutumisriitti. Tollene! Kui sä noin yhtäkkiä tulit?